Ulkasinko! Ohi meni. Granaatti! Granaatti! Mitä vemmettiin? Se vaan plörähti maahan. Moi kaikki ja tervetuloa The Finalsin pariin. Tää on siis joku uusi free-to-play-räiskintäpeli, josta mä näin yhden trailerin. Ja nyt sitä ollaan täällä, vaikka ei oo mitään haju, mitä tässä oikeastaan tehdään. Mä kokeilen nyt juoston talon läpi. Tää on se, minkä takia mä tämän pelin halusin testiin. Noni, let's go! Through the house! Oh yeah! Oh no! Musta tulee se ihme Kool-Aid Man, kun mä tuun seinän läpi. Hyvä, kun mä luulen heittäväni granaatin, niin sitten vaan huutaan throwing the goo, ja mä oon silleen, what? Ei vitsi! Toi oli eppistä. Menettää tommoista, mä tuli, mikä oli ahtosammutin, niin sitten tohon venttiiliin, niin se lähtee lentoon, ja se vaan räjähtää, kun se lentää tuon seinään päin. Mä teen tästä Paulin pelivideon. Joo, mutta mä nyt yritän etsiä täältä sitä fovii. Tää on komea tää mun jäbä. Quick cash. Tää mistään kotoosi. Find the vault, grab the cash box, take it to cash out stage. Aika tiimi, ollaan 20 000 voittaa. We are big splash! It's game time, folks! Let's fucking go! Let's go! Let's see what the fuck this game is! Mennäänkö vauhtiin suoraan? The first team to reach the cash target will win. Exactly. Kokeillaan. Let's see who rises to the occasion. Mites täältä pääsee? Onko tässä falling damage ja mitä kaikkea tästä löytyy? Pomppupädi. Luultavasti on. Mä osaan tehdä pomppupädei. Voiko tästä mennä? Voi. Oho, mä painoin tuota! Ai. Moi. Löipä sut alas. Ei. Tää batterin. Et sä lyö, sä jyräisit mua vähäsen, mutta ei sen pahemmin. Allu! Sieltä mä kuolen. Ai saatana! Tuo katu tyyppi! Ai mä paloin. Niin ne vetää sillä cash outtiin. Mä sain speederonki! Kapura! Onpas nää talot ahtaita. Niinku ne on niinku realistisen kokoisia. Vähän. Niin se on varmaan kans, kun sä oot iso äijä, niin... Totta, mä oon aika järjettyä kone. Mä oon... Se speeder on täältä taas! Ei ku Kringo! Kringo is dead! Tuhun apuun. Nice! Mä ammuin sitä just RPGlle ja sit sä tulet... Allu is dead, noo. Tää vähän hiilattaa pusikossa, mä tuun sit sinne. Oh fuck, tuossa takanakin tyyppi! Ah, damn, melkein. Mä yritän päästä sulua. Siinä on pieni semmonen aika. Joo. Ei. Hyvä. Kun mulla on toi. Sulla on defibrillaattori tai mikä on instant. Joo. Kova. Allu on meidän medic. That's why I took this guy! Fuck. Ammu tuon alas noihin tuon flame. Täällä kaikki näitä pulloja tuolla taivaalta, mutta... Tää mun pikku SMG on ihan paska. Feeder room, man. Oh. Ei ne liilaset sai sen. Come here, fucker! Äijä menee vaan sen perässä. Läski äijä! Batteri pitää revata! Batteri! Mulla on vielä pidempi aika. Allu, saat sä se? Mä se lähti just. Tuolla valtti kakkonen, let's go there. Ei ne cashaa sitä täällä jo! Se lähti viemään sitä! Hömmetti! Kiinni se! Kiinni se! Hei, mä tapoin jonkun. Ei se vetää tuolla! Kiinni! Oh yes! Mä sain se! Nice! Ota se kiltio! Vie kiltio! Let's go! Let's go! Mikä shotti voi? Cash out pointille, johonkin cash out pointille, minkä haluat C:lle. Onks sä tyyppi? Vai saat sä sen batteri? Joku arki. Sä oot niin lobi! Sä saat sen! Ei! Tää tulee tyyppi! Vittu päivää tulee toi Fat Bandit, jumalaisen! Kallu elossa. En enää. Mä rebaan sut, Allu. Ei ku batteri. No tulee vaan! Aaaa! Hitsi mikä tappelu tolle, kolikot vaan lentelee!
Aha, ne sai sen käsö. No joo, joo. No hyvä, mitä ei loppunut. Niin muuten olisi. Missä on lisää cashia? Jaa. Tuolla on valtti. Tuolla on valtti. Kolmas valtti, joku nappaa sitä vissiin. No hemmetti, hei! Tuo yritti mennä jonnekin tolpan tai piiloon toi jäpä, kun mä oon tykitistä vaan. Jump pad! Let's go! Through with them! No hemmetti. Siinä se on! I get the massive! Ja me kanssa ottiin sen. Mitä kun toi toksika on? Bye, have a great time. Paljon kovempaa takas. Kuolee vaan täällä itteksen niinku tää grappling hookki oli kummallinen. Mitä hajot, miten tää kartta oikein toimii tai menee. Tänne cash outtiin. Joo joo, mä tulen perässä. Mistä? No niin, puolustetaan sitä! Mä oon siinä cashen. Mä forttaan tätä paikkaa. Tukaa tähän tän sisään, mistä ovi eteen. Nyt scout on täällä katolla. Nice! Goo! There's goo in the sack. Antaaks me lisää goota johonkin? Joo, tänne ovelle vois pistää tähän. Ikkunasta vaan tulee läpi. Joku. Vaahto muovii kaikkialle. Se ei oo hirveen kestävää kyllä. No niin hei! Mä oon niin toisella puolella mappi, et kukaan ei tajua. Nyt palaa tossa. Rukka tulee vai? Joo, nyt räjähtelee ja palaa. Oh fuck, sieltä tulee koko tiimi joo. Mulla meni jos gräbäämään sitä kaasukanisteria. Se on miten niinku tässä gräbäämään? Eikö F-päällä se olikin? Joo. Jytym! Hei, tää tulee tyyppi! Done! Lisää tulee! Mä se kuolen tähän varmaan. Oh, kiitos tosta kuusta! Se oli koko hotbanditti saa mut aina. Se snaippaa. Apua! Sieltä tuli granaatti tai eiku joku. Se on se sniperi, hotbanditti, joo se taas. Se vetää vallunkin, kaikki sniputtaa. Ei vitsi, me melkein saatiin toi cash outti. Niinku ne jatkaa sit mihin me jäätiin, niitä tekee koko ajan sit ei niinku... Ei vittu. Niinku eeppisemmä, tai se on se niinku tiukkenevan. Eiku ne saa sen cash outin muuten. Damn, ei! Se oli niin lähellä, so close man! Mä yritin mennä sinne, mut mä en löytänyt sen tarpeeksi nopee. Se on siis mieshahmoille, okei. Okay. Totta kai, kaiken saa naista tai mieshahmoille. Find a Valtor, eliminate an opponent. Get coins. Deposit collected coins. Niin, jos sä kuolet, niin sä varmaan tiputat sun kaikki koliket. Niin, sä tiputat ne koliket, mitkä sussa oli. Joo. The shock and awe. And finally, the overdogs. Overdogs. Let's get this started. Big Splash oli kivempi. Miksi me saadaan valit sitä, että me halutaan ikuisesti saada Big Splash? Sitten siellä on kaksi Big Splashia. No. Kasino! Kattokaa, mä pelaan pelikoneet! Tälleen! Niistä tuleeko siis rahaa? Ei, ne vaan näyttää. Ei se ollut poimittavaa rahaa. Ei se ollut oikeeta rahaa. Toi olisi ollut paras taktiikka voittaa tää. Odotaanko tää kakkonen tähän näin? Okei. Moi fellow Paulin pelivideo. Ahaa, minä sain sen. Musta on 3 000 massia. Ah, tuolla on deposit, joo. Tonne no mä pyydän sinne 3 000 massia. Vai paljon mulla on? Kallu sun vieressä joku. Joo. Joka tuolla katolla on yks. Jee, 3 000. Ai saakeli! Täällä on grenade launcher, jo tuli epäällä. Ai saakeli, ja rocket launcherista nassuu. Moi Allu, onks sulla healing? Oh, fuck, se granaatin heti tyyppi on tossa. Melkein kuoli. Nyt se kuolee. Häviän tän pankkiin nää rahat. Missä täällä on pankki? Ai saatana, miten mä en saa itteeni parannettua tänkaan. That's pretty bad. Hei, tuolla deposit oli lähellä. Joo, tonne pitäis päästä jotenkin. Mä haluan viedä vaan nää mun 3 000 tonne katolle. Joo, vie vaan. Asin tulee joku Denisorsa. Tää, mä oon tarvitsen noin toista rahaa. Denisorsa. Mikä se nimi oikeesti oli? Denisorsa. Mut joo. Denisorsa. Meillä on 19 000 nyt sinne. Missä deposit. Täällä olis niinku tota... deposit paikkaa?
noi on niitä A, B, C, missä se katoo sit, kun se aika on mennyt. Ei vitsi, mä vaan tykitään täällä jo. Mä tuun. Oppak, mä oon kohde, mä oon ihan sikka iso kohde. Niin oot, tää kuuluttaa sua erikseen täällä oikein. Moi Paulin pelivideo! Missä sä oot? Miekkajääpä. Toi miekkajääpä tekee, oi jumaa. Mä sain sen miekkatyypin, mutta ne veti kaikki mun massit. Nice, joku sai. Sä sait sen alas Allu, mut se sai sut myös. Niin, mut täällä on paljon rahaa pyörimässä. Nyt on muuten kohde. I'm a lob. Tuolla kikkostonni tuolla yhden. Nice. Missä täällä olisi joku pänkkipaikka, mihin saadaan ne? Mä menen D:llä. Menkää molemmat. Älä mennä kauas musta. Mä en yrity hiilaa sua. Joo, sama. Se vaan rushaa nyt. Nyt on kiire. Meillä on massia niin virusta. Ei saakeli. Cashaa. Ahto deposit. Mä blokkaan tää oveen. Yeah. Hieno tuli kohta. Oh yeah. Hei, ylhäältä tulee tippi. Miekka ei jää. Mä sain ylhäältä jonkun tyypin tonne. Täällä on deposit paikka. Täällä on deposita joku. Oh yes. Siellä on granaatti. Tuossa on vissi joku granaatti. Joku detected. Että on ne detektointi. Nyt. Siellä ylhäällä. Nyt. Katolla. Mä saan depositattua. Joo, hyvä. Fuck. 33 tonnia. Mä yritin saa sitä katolta sitä äijää. Liilailla on ihan saatanasti massikko. Niillä on aika paljon kyllä kannoissa. Joo, niin jos ne saa vietyä sen, niin... Tuo on tyyppi, punainen! Takaa! Mennään tän huoneeseen vaan. Ei vittu! Oh, fuck! No, Allu, tynnyri! Snipe vittu tynnyri! Ja heti granaatia se posaatti joku tynnyri sun peräreikään. Jätkä tulee seinästä läpi! Varo, kiitos! Missä? Täällä on joku, täällä taistelee ja vie paljon. Oh, kaksi saatu, nice. Lisää. Nice. Batteri on muuten aika lovi. Pakolli hiiliä. Jep. Thanks. Itse tää kyllä auttaa, että Allu on nyt hiileri. Jep. Pitäis mennä depositta. Tuolla on muuten ylhäältä toi deposit paikka. Päästäisikö me sinne jotenkin täällä kasinossa? Toimiiko hissi? Toimii! Noni, hissiin! Lalalalalala. Toi kyllä menee kii. Let's go! Äli aika, toinen suunta muuta. Väärä on suunta. No toi ykkönen tuolta. Sitten se meni kiinni joo. Mikä tää on? Eihän tää oo pankki. Mä avaan sitä. Ei, siitä saa rahaa. Mitä se räjähtää vieläks? Kuka? Granaatte heittelee perä. Takana. Meitä muuta joka monesta suunnasta. Holy fuck. Me karattiin sieltä. Vaamo, granaatti perässä! Ai saatana! Missäköhän te vedätte? 16 tonnia. Mennäs B:lle. Hei, liilas, tänkin oranssit muuten myös voittava. Se on niinku aika tiukkaa peli. Tunge ne rahat sinne! Oh yeah! Just. Teillä on molemmille. Sattumalta. Kyllä mä sanoin, että peli on ihan hauska. Niin kuin, kyllä mä tajuan tässä sen. Mä en vaan tiedä, riittääkö toi siihen, että pysyy elossa pitkään. Niin. Mutta on se ihan hauska. Ihan hassu juttu.